Aloitamme tutustumalla ensin Wordin valmiisiin tyylijoukkoihin ja sen jälkeen käymme läpi, miten voimme luoda oman tyylijoukon. Tyylijoukkoa pääsemme valitsemaan rakennevälilehdiltä keskeltä asiakirjan muotoiluosiosta. Tällä hetkellä käytössä olevan tyylijoukon näemme valikoimassa vasemman reunimaisena ja se on myös valikoimassa korostettu harmailla reunoilla. Voimme helposti testata eri tyylijoukkojen vaikutusta asiakirjan ulkoasuun saman tapaan kuin teemoja viemällä hiiren eri tyylijoukkojen päälle. Koko tyylijoukkovalikoiman saamme näkyviin painamalla tästä alaspäin nuolesta. Kokeillaan täältä nyt useampaa tyylijoukkoa, jotta saamme hyvän kuvan siitä, miten ne muokkaavat asiakirjan ulkoasua. Kokeillaan ensin tämä varjostettu tyylijoukko. Sitten perus. Kuten huomaat, aiemmassa videossa valitsemme fontit ja värimaailma vaikuttavat edelleen taustalla, mutta tyylijoukko määrää, miten näitä yhdistellään asiakirjassa. Tyylijoukot antavatkin enemmän loppusilauksen dokumentin ulkoasulle. Katsotaan vielä muutama tyylijoukko, kuten tämä klassinen ja vielä lopuksi tämä minimalistinen. Valitsen nyt minimalistisen tyylijoukon, koska se on mielestäni lähempänä sitä, mitä haluan lopputuloksen näyttävän, ja varsinkin pääotsikot ovat mielestäni tyylikkäitä. Nyt kun olemme käyneet läpi tyylijoukon valitsemisen, voimme siirtyä katsomaan, miten voimme luoda oman tyylijoukon valmiin tyylijoukon pohjalta. Luomalla oman tyylijoukon pääsemme astetta pidemmälle yksilöllisen ulkoasun luomisessa kuin luomalla pelkästään oman teemamme. Tyylijoukkoa muokattaessa muokkaukset tehdään kuitenkin käytännössä yksittäisiin tyyleihin, joita käymme läpi seuraavalla videolla. Kuitenkin niin, että tyyleihin tehdyt muutokset säilyvät vain, jos ne tallentaa tyylijoukkoon. Tyylijoukon luominen kannattaa aloittaa valitsemalla lähinnä käyttötarkoitusta oleva valmis tyylijoukko, minkä olemme jo tehneet, ja sen jälkeen painetaan hiiren oikeaa painiketta käytössä olevan teeman päällä ja valitaan aukeavasta valikosta tallenna. Sitten meidän täytyy enää vain nimetä tyylijoukko haluamallamme nimellä. Nimeän nyt tyylijoukon samalla nimellä kuin teeman, eli matkakohde. Ja kun olen valmis, painamalla tallenna luo Word uuden tyylijoukon. Uusi tyylijoukko tulee samaan tapaan kuin teemat näkyviin tyylijoukkovalikoimaan mukautetut osioon. Näin helppoa on siis oman tyylijoukon luominen Wordissä. Tähän tyylijoukkoon tulemmekin jatkossa tallentamaan myös yksittäisiin tyyleihin tehdyt muutokset. Näihin yksittäisiin tyyleihin tutustummekin lisää seuraavalla videolla. Kiitos ja nähdään seuraavalla videolla.